Seuraavaksi haluan esitellä teille kehittämääni valuuttakaupan järjestelmää, joka on automatisoitu. Aikaisemmassa toiminnassa oli olemassa signaalijärjestelmä, joka tuotti valuuttakaupan osto- ja myyntisignaaleja reaaliajassa. Tästäkin asiasta on erinäisiä väitteitä ja spekulaatioita. Onko tällaista järjestelmää ollut, onko se ollut toimiva ja niin poispäin. Voin vakuuttaa, että järjestelmä oli toimiva ja tähän on todisteita. Wincapita Oyn tarjoama kauppapaikka automatisoiduille valuuttakauppajärjestelmille mahdollistaa kehittämäni tuotteen käyttöoikeuden hankkimisen uusille asiakkaille jatkossa, mutta myös vanhoille sijoitusklubi Wincapitassa oleville jäsenille. Seuraavaksi esittelen teille kehittämääni järjestelmää valuuttakaupan automatisoidusta järjestelmästä. Tavoitteena on, että tämän kevään aikana tämä järjestelmä on saatavilla Wincapita Oyn sivuston kautta heidän kauppapaikaltaan, jossa on tarjolla todennäköisesti myös muita vastaavia järjestelmiä. Tavoitteeni on, että vanhan sijoitusklubi Wincapitan jäsenille kohdistuu käyttöoikeusarvoa kehittämääni tuotteeseen, ja tämä arvo on myös realisoitavissa tulevalla kauppapaikalla, joko niin, että käyttöarvoa voi käyttää omassa valuuttakaupassaan, tai käyttöarvon voi realisoida niin, että käyttöoikeuden voi myydä kauppapaikan kautta eteenpäin. Wincapita Oyllä on oma konehuone, serverit, joiden kautta välittyy informaatiota valuuttakauppasignaaleista, joita providerit eli valuuttakauppajärjestelmien tuottajat omilla järjestelmillään tuottavat käyttäjilleen. Wincapita Oyllä on tarjota hosting-palvelu, eli palvelua, jossa järjestelmät toimivat 24 tuntia vuorokaudessa jokaisena arkipäivänä, tarjoten asiakkaille mahdollisuuden järjestelmiä hyödyntäen olla valuutta-alustalla kaupankäynnissä taukoamatta. Seuraavaksi näette järjestelmän toimintaa, eli kehittämäni valuuttakaupan automatisoitu järjestelmä toimii MetaTrader-alustalla. Näette ruudulla vihreän käyrän, joka piirtyy, on euro-USA-dollari valuuttakurssikäyrä. Siellä näkyy punaisia nuolia alaspäin, jotka ovat myyntitoimeksiantoja, ja vihreitä nuolia ylöspäin on ostotoimeksiantoja. Järjestelmä tekee automaattisesti kauppaa. Tässä tapauksessa on historiatiedoista kysymys, jolla järjestelmä näyttää, millä tavalla kaupankäynti etenee. Tässä tapauksessa on helmikuu 2010 ja järjestelmä on siellä aloittanut kaupanteon 1.2. Valuuttakassan koko on $1,000 ja tällä hetkellä olemme menossa siellä noin 10. päivän paikkeilla. Ja kassan koko on tällä hetkellä, kun olemme noin 10. päivän paikkeilla, kasvanut yli 10%. Saatte lisätietoa järjestelmän kehityksestä, joka on vielä osin kesken, ja implementointi on käynnissä Wincapita Oyn järjestelmiin. Järjestelmä käyttää indikaattoreina joitakin
yleisesti saatavilla olevia indikaattoreita ja myöskin omia kehittämiäni indikaattoreita. Yksi tällainen on niin sanottu triangeli, korrelaatioindikaattori. Eli tässä tapauksessa euro-USA-dollari valuuttaparia treidatessaan kaupankäyntijärjestelmä huomioi myöskin esimerkiksi valuuttaparien Iso-Britannian punta, USA-dollari ja euro, Iso-Britannian punta, kurssivaihtelun ja näiden kolmen valuuttaparin korrelaatioerot kurssissa. Wincapita Oy:n sivustolta saa statistiikkatietoa järjestelmän toiminnasta, minkälaisiin tuloksiin kyseisellä järjestelmällä tai muilla vastaavilla järjestelmillä, joita Wincapita Oy välittää, pääsee. Päätän lyhyen esittelyni tähän. Toivon teille mukavaa loppuiltaa ja toivon, että tapaamme jossakin vaiheessa, jossakin tilaisuudessa. Ihmisoikeustaistelija Martin Luther Kingiä mukaillen voin todeta, I have a dream. Me kaikki voimme todeta, we have a dream. Hyvää loppuiltaa.